No niin. Elikkä toi on Pohjolavoiman satama tossa ja täällä on ulkopuolisen toimijan ilmeisesti toi tuulimylly, niin nyt katsoin justiin Kristiinan kaupungin majakka on 0 metriä sekunnissa tuuli. Ja puuska 1 metri sekunnissa. Ne ainakin näyttää pyörivän toi mylly. Siellä on vähän nosturit käynnissä, kun täällä on toi, tuolla näkyy toi piippu, niin, elikkä Pohjolavoiman purkuhommat ilmeisesti tuolla satamassa on joku laiva. Siellä oli, joo, mä katsoin sen tosta aluskartasta, niin se oli Eira. Eira-niminen laiva. Elikkä tällaista täällä. Hyttysiä on ihan mukavasti. Elikkä harvinainen tilanne, että on 0 metriä sekunnissa merenrannassa. Elikkä 0 metriä sekunnissa ja puuska 1 metri.